Terve teille kaikille siellä kameran toisella puolella. On tosiaan Urheiluukko ja Urheiluukon kanavaa. Nytten aletaan tästä näin eteenpäin pyörittämään. Eli tosiaan tänne kanavalle niin YouTubeen kuin TikTokiinkin tulee sitten videota liittyen kaikenlaisiin urheilutapahtumiin, urheilun kuumimpiin puheenaiheisiin ja sitten tämmöisiä ennustustyylisiä videoita, niin kuin tämä ensimmäinen video, jossa ennustetaan Euro 24 tournament bracket, eli miten turnaus tulee etenemään lohkovaiheesta aina finaaliin asti. Todennäköisesti tällä viikolla myöhemmin sitten tulee jonkinnäköistä ennustusta liittyen Stanley Cupin finaaleihin, joko TikTokiin tai YouTubeen, mutta aloitetaan nyt tästä näin. Elikkä Group A, jossa pelaa isäntämaa Saksa, heidän kanssa Skotlanti, Unkari sekä Sveitsi. No aloitetaan ihan selkeästä, mulle Saksa ykkösenä ehdottomasti. Sveitsi on kakkonen, Unkari kolmonen, Skotlanti nelonen. Tämä lohko on mulle itselle aika helppo ennustaa silleen, että no, siitä kuitenkin Sveitsiä viimeiseksi ja Saksa kolmanneksi tai jotain tällaista, mutta lähtökohtaisesti tuon pitäisi olla suurin piirtein on menevä. Toki Sveitsi ja Unkari voi jollain tuurilla mennä eri päin, mutta veikkaan, että Saksa voittaa ja Skotlanti jää viimeiseksi. Sitten B-lohko. Tämä voittaja, aika itsestäänselvyys se, että Albania tulee jäämään neloseksi. Ei Albanialla mitään palaa on näitä kolmea muuta maata vastaan. Mutta sitten Kroatia ja Italia. Tässä tulee sitten ensimmäinen ehkä joillekin saattaa tulla vähän yllättävänä, eli Kroatia tulee kakkoseksi ja Italia kolmanneksi. Kroatia kuitenkin aina Euroopan mestaruuskisoissa, MM-kisoissa on ollut joukko, joka on pystynyt kuitenkin yllättämään ja kyllä uskon, että he pystyvät tänäkin vuonna suhteellisen pitkälle menemään. Riippuen toki siitä, minkälaista vastustajaa sieltä sitten seuraavaan peliin tulee. C-lohko. Englanti on helposti kärjessä, mutta nämä kolme muuta joukkuetta, nämä on sitten vähän tiukempia, mutta kyllä mä loppujen lopuksi uskon, että Serbia pystyy tosta ton kakkospaikan itselleen kairaamaan. Tanska kolmoseksi ja Slovenia jää sitten viimeiseksi. Toki Tanskakin voi tosta jatkoon hyvinkin mennä tosta lohkosta. D-lohko, Ranska, Hollanti, Itävalta, Puola. Ranska ja Hollanti aika ilmiselvät ja Puola ja Itävalta. Mä en tiedä, että ehkä tämä D-lohko on vielä vähän selkeämpi ainakin itselle, että miten nämä tulee menemään nämä joukkueet. No, E-lohko, no tuosta Belgia on ihan selkeä kärkijoukko, mutta jälleen kerran kolme joukkuetta, jotka pystyy kaikki yllättämään. Ukrainalla on kovia pelaajia, siellä on Dovbykkia kärjessä, Girona maalitykkiä. Slovakialla ei mitään nimekkäimpiä pelaajia ole, mutta Slovakia pystyy aina yllättämään. Oli laji mikä laji. Ja Romania sitten taas, sieltä mä en juuri ketään tiedä, että ehkä Romania näistä se heikoin on, mutta sanotaan, että kyllä nämä pelit voi mennä aivan miten päin tahansa. Ja kyllä mä Slovakia laitan kakkoseksi ja Ukrainan kolmoseksi, eli tältä näyttää lohko E. Sitten Group F. Portugali on aika selvä voittaja tästä. Sitten Georgia viimeiseksi, sori vaan, mutta teillä ei riitä. Turkki, Tsekki, nämä voi mennä kummin päin tahansa, mutta mä sanon, että Turkki menee kakkoseksi ja Tsekki kolmoseksi. Ja nytten neljä joukkuetta 6, jotka pääsee jatkoon. Italia on ihan selkeä mulle, Ukraina on selkeä mulle, Puola on selkeä mulle ja
näistä kolmesta se kyllä tulee olemaan. Todennäköisesti nyt kun miettii näitä, niin Tsekki voittaa Georgian todennäköisesti. Hyvällä turilla pelaa Turkin kanssa tasan. Että se olisi niin kuin 4 pistettä. Ukraina jos voittaa Romania ja pelaa, niin kaikki on vähän silleen, niin kuin, että no, itse asiassa Puola saattaa hyvinkin jäädä ulos, koska ne todennäköisesti häviää. Itse asiassa nyt kun ajattelee tarkemmin, niin Puola todennäköisesti jää ulos, joten Tanska ja sitten luulisin, että kyllä Tsekki tosta pystyy tulemaan. Eli Puola ja Unkari jää lohkovaiheeseen noista kolmosjoukkueesta. Sitten pudotuspeleihin. Round of 16. Espanja, Tsekki. No tää nyt on aika selkeä. Espanja. Saksa, Serbia. Serbiasta ihan tykkään sinänsä, mutta kyllä Saksa yleisön voimalla aina tonne quarterfinalseen asti menee. Portugali, Italia. Italia totta kai viime Euroopan mestaruuskisojen voittaja, mutta sitten MM-kisatarinasi on sitten vähän eri asia Italialla ollut nyt muutaman viime kerran aikana. Portugalilla CR7 viimeinen matka, joten toki toivoisin, että Portugali pystyisi voittamaan. Toki Portugalilla Euroopan mestaruus on jo vuodelta 2016, silloin Rolle voitti Portugalin kanssa, toki ei finaalissa päässyt pelaamaan. Mutta nyt kun joukkueiden kokoonpanoja, niin kyllä mä sanon, että Portugali tuosta pystyy kairamaan joko jatkoilla tai pilkuilla. Jos tämmöinen matchup tulee, niin mä en mitenkään pidä mahdollisena, että se ratkeaisi varsinaisella peliajalla. Hollanti, Slovakia. Tämä on nyt sitten vähän fillikorttimpi, nimittäin mä en yhtään pitäisi niin kuin älyttömän epätodennäköisenä, että Slovakia pystyisi tämän voittamaan. Toki Hollanti aivan massiivinen ennakkosuosikki tällaiseen peliin olisi. Ja kyllä mä sanon, että Slovakian hyökkäyskalusto ei pystyisi Hollannin puolustusta rikkomaan, joten kyllä Hollanti tuosta Portugalia vastaan tulee menemään, jos tämmöiset matchupit tosiaan tulee. Tämä on nyt aika jossittelua tämä koko video varmaan todennäköisesti, mutta tämähän on vain ennustus. Sitten Belgia, Tanska. Belgia aika selkeästi tulee tuosta jatkoon menemään. Ranska, Turkki, mutta Ranska tulee viemään aika selkeästikin tuon ottelun. Sitten Englanti, Ukraina. Kyllä Englantiahan pidetään yhtenä suurimmista yllättäjistä. Ei yllättäjistä, vaan ennakkosuosikeista. Ennakkosuosikeista pidetään Englantia ja kyllä Englanti aika pettymys on, jos he ei tuosta jatkoon menisi. Sveitsi, Kroatia. Tämä on sitten taas vähän tiukempi peli. Kroatia tiedetään, he pystyy tekemään mitä tahansa, mutta niin pystyy Sveitsikin viime eurokisoissa. Tiputti Ranskan, toki pilkuilla, ja pilkuillahan se on aika lailla vaan nopan heitto, että kumpi joukkue sen voittaa, mutta kyllä mä jotenkin pidän todennäköisempänä, että Kroatia tällaisen pelin voittaisi. Sitten Espanja, Saksa. Tämä on erittäin tiukka matsi tulee, ja jos tämmöinen tulee, se tulee menemään jatkoajalle. Mutta kyllä kotiyleisön voimalla mä jopa uskaltaisin väittää, että Saksa ton tulee viemään. Portugali, Hollanti. Tääkin on semmonen peli, joka tulisi jatkoajalle menemään, jos tämmönen siis tulee. Hollannilla on todella kova puolustus. Portugalilla ne parat pelaat sitten taas on vähän all around siellä kentällä. Mutta kyllä mä uskon, että Portugali pystyy sillä vahvalla hyökkäyspelillään
itsensä jatkoon viemään Saksaa vastaan semifinaaleihin. Belgia, Ranska. Belgian niin sanottu kultainen generaatio alkaa ehkä, no ei ehkä, vaan alkaa olemaan jo vanhenemaan päin, ja Ranskalla sitten siellä tulevaisuudessa on vieläkin kovempaa. Siellä on Mbappet, siellä on Tchouaménit, siellä on Kamavingat, siellä on kaikki mahdolliset. Toki Ranskan maalilla ei tänä vuonna enää Hugo Llorista nähdä, nyt siellä tulee Mike Mainaan todennäköisesti olemaan, eli sen jotain yllätysnimeä saada. Eli Ranska tulee menemään jatkoon tästä matchupista. Englanti, Kroatia, taas kerran todella tiukka matsi tulee olemaan kyseessä. Englannilla on todella kova kalusto, mutta Kroatia, kuten on tunnetusti, Kroatia pystyy tekemään mitä tahansa. Ja kyllä mä veikkaan, että Englanti tulee johtamaan tämmöistä peliä, mutta Kroatia pystyy kampeeseen tasoihin ja pilkuilla voittaa. Siellä on Livakovicia maalissa ja totta kai Luka Modric tulee joukkueensa johtamaan. Pitkälle en sitä epäile hetkeäkään. Eli sitten Saksa, Portugali. Tästä mun on vaikea mitenkään nähdä, että Portugali pystyisi voiton saman, vaikka Saksallakin erittäin ikääntyvä joukkue. Itse asiassa tästä tulikin vähän tiukempi, mitä mä oletin. Eli tämä peli tulee todennäköisesti aika pitkään, tämmöinen peli tulee nyhjäämään 0-0, mutta kyllä mä jotenkin pystyn uskomaan sen, että Saksa on kotiyleisön edessä vie ja etenee finaaliin. Ranska, Kroatia, 2012 MM-finaali. Kroatialla olisi tässä revanssin paikka, mutta kyllä toi Ranskan kokoonpano on vaan niin järkyttävän kova, että kyllä se tulee, sori vaan, Kroatia teidät kaatamaan. No sitten finaali. Saksa, Ranska. Tääkin tulisi olemaan erittäin tiukka matsi. Ranska todennäköisesti tulisi hallitsemaan, mutta jotenkin mulla on tänä vuonna semmoinen fiilis tästä turnauksesta, että Saksa kotiyleisönsä edessä tulee voittamaan EM-kisat. Kertokaa myöskin sitten kommenteissa jotain urheiluaiheista, mihin haluatte, että mä vaikka reagoin tai teen videota liittyen, oli se sitten TikTokiin tai YouTubeen, mutta kuitenkin. Tämä on meidän ennustuksemme ja Saksa Euroopan mestariksi. Se on se, mihin me päädymme tällä meidän ennustuksellamme. Mutta kuitenkin se oli urheilukko täällä. Se oli ensimmäinen video tällä kanavalla. Me tullaan näkemään ensi videon parissa. Siihen asti se on moikka!